tänään kerromme siitä, kun muumit vaelsivat pimeässä laaksossa eikä kukaan johdattanut heitä valoon. Niinpä he törmäilivät toisiinsa, kallioihin ja puihin. Jotkut heistä syötiin parempiin suihin. Päivän koittaessa oli vain kourallinen muumeja jäljellä. He kaikki olivat näännyksissä ja nälkäisiä. Mutta onneksi horisontissa siinsi jotain punaista. Ei jumangega, ei voi olla totta. Se on Hesburger. Niinpä muumit, ne jotka olivat enää jäljellä, lähtivät pää kolmantena jalkana ryntäämään kohti horisontissa siintävää Hesburgeria. Se oli kuitenkin kangastus. Pettymys suur, totta tosiaan. Se olikin mäkkäri. Voikettu, tämänkö takia vaelsimme läpi pimeän laakson menettäen veljämme ja sisariamme mörköjen suihin, osa toki käveli puihin. Mikä on palkkamme, yksi pahainen mäkkäri? Tämä on kirottua. Onko tämä meidän kohtalomme? En voi kestää, meidän on jatkettava vaellustamme. Muumit vaelsivat kokonaista 3 vuotta, ennen kuin huomasivat kävelleensä ympyrää koko ajan. Mutta ihan pimeässä ja synkässä laaksossa voi nähdä käveleekö ympyrää. Kengät olivat kaikilla ihan puhkikuluneita, parta kasvanut, ja tukkakin oli peffaan asti. Hampaat haisivat pahalle ja kainalokarvat ylettyivät vyötärölle. Lopulta eräänä masentavana hetkenä kuului krahinaa. Pikku-Y avasi seinässä olevan vetoketjun ja käski muumit pois vaeltamasta. Jo teitä on tässä odoteltukin. Miksette vastanneet kännykkään, kysyi My. Siitä loppui akku melkein 3 vuotta sitten. Nyt äkkiä kaikki kotiin. Leikataan ensin nuo hirveät kainalokarvanne ja tehdään niistä villasukat naapurille. Saatte antaa ne tuliaisiksi. Muumimamma teki teille keittoa 3 vuotta sitten. Se ei varmaan ole enää lämmintä, mutta lämmitetään se mikrossa. Jos se keitto kävelee vastaan tai tervehtii, sitä ei kannata enää syödä. Illalla saattekin kertoa koko suvulle vaelluksestanne. Istutaan nuotion ääressä, ja saatte kertoa mitä näitte siellä pimeässä.